keskellä pimeää. Niin tiukasti, ettei enää tee kipeää. Ei oo muu kuin me, tää on kuin huume. Kumpaa tää kestäisi ikuisuuden? Tuossa veneillessä. Siinä tavallaan tuli niitä hetkiä, kun tuli mieleen se häämatka. Se oli tosi tärkeä hetki, se, kun oltiin häämatkalla veneilemässä ja jotenkin hetkittäin tavallaan ehkä palasi siihen fiilikseen, mikä oli semmoinen tosi onnellinen. Ja treffit kruunas toi lopun tommonen pieni myrsky, mikä tuolla horisontissa näkyi, niin se oli piste in päälle. Oi, terve! Tuommoinen triplasala. No oli. Olipa hieno. Lisää. Lisää, haluan lisää. Olit sä järjestänyt ton shown tämän tässä, kun me puhuttiinkin, että tykätään ukkosesta ja niin järjestit sitten sama shown tähän loppuun. Joo. Mitä näyttää? Kato, hoi. No niin. No, siistii. Sieltä alkaa tulla. Alkaa tulee. Nyt alkaa myrskypongareita. Jep. Meiltä alkaa näitä harrastuksia. Vähän erikoisemmin. Aleksi onnistui tosi hyvin hänelle annetussa tehtävässä ja onnistui kyllä järjestää tosi kivat unelmatreffit. Toivottavasti on ollut mieluisa tää purjehusreissu. On ollut todellakin. No niin. Otetaan sille. Otetaan. Cheers. Kiitos. Kyllä mulla on onnellinen olo nyt.